Kelpie 2 ja Turun seudun Agility urheilijat ry, totta kai. Pikku haravointi on aina paikallaan, saadaan homma kuntoon. Ja nyt päästään lähtemään. Kelpiä siellä kivasti katsoo jo, että eiköhän pelailla. Ja kyllähän me pelaillaan numero 89. Kelpiä 2 Tiina Selenius startissa. Snooker 2024 SM-kisojen karsinta rataa. Ja sieltä lähdettiin. 1. 6. 1. 6. 1. 3. Loppuosuus 2. 3. 4. 5. Hienosti veti ton toisen putkin leijereinin tossa ja Kelpiä suoritti hienosti siellä. 6. Ja nyt se hyppy ja kepit sieltä, mutta valitettavasti väärinpäin hyppy, mutta mennään maalia kohti. Ja saa hypätä, näin päästiin maaliin ja sieltä 38 tuloksia 10. päästiin, eli hienoa oli alla siinä, mutta vähän jäi pienestä kiinni, ei se mitään.